Joo. Niin mitä nyt kun mun pitää mennä täällä niinku... Eihän se niin voi olla. No. Mutta... Jep. Sitten täällä. kilon tanko, 20 kilo barbell with plates, 250 grams, 1.25 kilo, 10 kilo. Sitten saadaan esittäytyä varmaan me. Pystyy vai vaan? Ootko sä nyt sitten head judge ja non-floor judge? Haluatko laskea vai kumpi? Ei oo mitään väliä. Saat sä päättää. Okay. Siinä sanottiin, että ohjeistuksessa sanottiin, että vaaka olisi suositeltavaa kuvaus, mutta mennäänkö tällä? Nyt on kyllä tarkempi, jos se mahtuu näin mun mielestä. Mutta okay. Jos se on vaan suositeltu, niin... Mä muistaakseni sitä Advance-kurssista siinä oli, että kilpailija ei saa poistua ikinä videolta. Ja kun se tekee. Niin. Mut just niin, että kun se tekee, niin ei noissa mittauksissa voi olla. Vaan sulla nyt tilaa puhelimesta, tuossa on toi 4K 600. Joo, ja vie ihan hirveästi. Ei saa pätkiä ollenkaan videoksi lähetetään. Ja mitä muuta siinä oli? Kyllä siellä tos pitäisi olla tilaa, sen takia mä sen saatan. Sen sanottiin kyllä, että näin päin pitäisi olla kamera, mutta en tiedä. Niin te olette aloittanut tän. Joo. Oliko se time is? Siinä pitää näyttää se... Mikä? Time.is pitää näyttää se päivämäärä ja kellonaika. Joo. Sen takia on tullut se koodi, että se oikein. Niin. Joo, täällä on semmonen kuin time is juttu, mikä pitää näyttää videolla. Ja pitikö meidän esitellä? Joo. Head judge Petra Alanko. Floor judge Belinda Slangar. Tossa. Miska, laita joku sekunttari jonnekin. Ota joku sekunttari vielä kans päälle. Onko sanottu se password? Mun pitää olla koko ajan myös tuossa ulkopuolella. Onko sulla varmasti täällä? Ei, sun ei tarvi olla. Okei, täällä on just tää alku. Mä en saa poistua ruudusta, sä saat poistua. Sä oot kellon edes nyt koko ajan. Okei. Kello tohon varmaan paras on laittaa se oikealle puolelle. Melkeinpä niinku jopa tähän. Tähän näin. Joo. Sä et näy kuvassa. Tän takia varmaan tää... 7 ja 3. Joo. Jos sä pysyt siinä Belinda, niin sä pysyt siinä, mutta jos yhtään tänne päin, niin sit sä et näe. Ja tossa on käppi nyt 15 minsa. Onko se 15? Vai mitä sä 16? Mulla on vaan 10 siellä. Okay. Voi vittu, kun sä oot taas mennyt siihen. 10 minsaa. Sä oot valmis ennen sitä 10, no problem. 15 se. Ok. No 10 minsaa mennyt. Jep. Mitä tapahtuu? Ois niin normi. Jos on joku tosi, niin joo. Mutta jos on... Okei. Alright, ei se. Missä mun piti seistä muuten alun lähteä? Tuossa tangan takana. Okei. Joo, se Mikko riittää. sitten sen, muuten sen, että toi väli on oikee. Ei muuten. Turvaväli. Ei muuten. Se piti olla metri 50 jotain. Onko se näkynyt kameralla? Ei oo vielä näytetty. Otetaan siitä. Siitä. Ja tangon päät on kuvattu kanssa. Oh. Joo, ne on kuvattu. Hei.
Ropin korkeus onko? Otappa muuten Miska vielä molemmat puolet piti kuvata. Mukana on ylittäjä. Voi helvetti. Otetaanko kaikki uusit? Ei Se on 5 minuuttia. Jos haluatte nopeasti. Annetaan mennä kuvat täältä tää päälle. Tämä on koko. This side. Oliko metri 52 senttiä? Tossa ei kyllä näy noita. Siinä näkyy. RBS sitten kilotiimi. Tässä näkyy. Tää kattoo sitten. Niin. Kellisekala. Saaks tonkin kelli päälle? Niin kuin, ota oma kaukas. Täällä on. Sen ne toimii samat kumminkin. Onko se starttia vasta? Joo, molempia on Joo. yhtä aikaa. Joo, no joo. Mitenkä? Mä voin laittaa tän, niin lyö se tuolta ton kellon edestä se päälle. Mä en muuten näe mitään kelloa. Laitetaan tuo niin se kiinni. Joo, niin mun pitää. Kato, että peliltä näkyy. Mun pitää näkyä. Onko se tää? Joo. Ota semmonen. Mutta näkyykö, olenko tiellä vai näkyykö Niin, jos kun on siellä täällä? vai se on. Ei näy ollenkaan. Se menee raja tosta niinku Koska mun kello. pitää näkyä, mutta mun pitää näkyä myös kello, koska mä laitan näin tiebreak-ajat. Joo. No käytännössä jos sä oot siinä penkin edes koko ajan, niin sä näyt. Joo. Joo. No, mun pitää nähdä kello. Mikä on tiebreak? Aina kun rope climbit on tehty. Okei. Voin antaa sun täältä. Jeps. Onks sä ready? Ja painetaanko yhtä aikaa? Onko 10 sekkaa molemmissa? Joo, sit kun mä sanon nyt N-Y-T, nyt. Laske sieltä. Tsemppiä. Kiitos. Eikö sä halua yhtään musiikkia? 2, 1, One and go! go. Yksi. Kaksi. Kunnolla suorista ylhäällä. 3. 4. Hienoja on. 5. Hyvä näkys. 6. Viimeinen. 7. Keskity jalkalukko. Joo. 1. Joo. 7 snatchia. Yes. Joo. 2. 3. 4. No, hyvältä näyttää. 5. 6. Vielä 1. Jeps. 7. Hienosti tuli.
Hyvä jalkalukko vaan. On. On. Hyvä. Hyvin menee. 3, 2, 5 mennyt. Joo. Hyvä. 340. Hyvin tulee. Pidä sama. Yksi. Kaksi. Kolme. Kädekki lämpenee. Neljä. Viisi. Kuusi. Hyvä. Seitsemän. Yes. Hyvä. 3 rouppia. Hyvin on aikaa. 5 minuuttia mennyt. On. Hyvin tulee. Joo. Kaksi. Vielä yksi. Hyvin menee. Joo. Hyvä. Yksi. Kaksi. Kolme. Joo. Neljä. Tosi hyvin tulee. Pidä toi. Viisi. Kuusi. Viimeinen. Seitsemän. Hyvä. 7 minuuttia mennyt. Tosi hyvin tulee, Aleksa. Sieltä kunnolla käsi. Yes. Hyvä. Voiton puolella. Kama.
Jep, jep. Joo. 3, hyvä. Yksi kierros enää. Come on. Yksi kerrallaan pois. 1. 2. 3. Ja. Hyvin. Tosi hyvä tahti. Come on, pidä kiinni. 4. Yes. Come on, Leksa. 5. Vielä 2. Come on. Jep, jep. Tee pois vaan. Kuus. Ja viimeinen. Kunnolla, huolella. Hyvä. 7. Enää 3. Come on. Pois. Nyt mennään. Vähän riskillä voi tehdä. Come on. Jaksaa jalkaviikolla. Jaksaa. Jaksaa. Enää 2. Come on. Hyvin tulee. Tarkasti aloilla. No niin, kiinni köyteen. Kunnon lukko vaan. Ja. Come on. Tosi hyvin tulee. Come on. Hyvä. Nyt on vähän enää. Pitää. Nyt on enää 1 vaan. Come on. Ei tarvi mannaa enää, ei muuta mitään. Kiinni nyt. Come on. Alright, Kunnon lukko vaan. let's go. Pitää. Noin. Ajaa. Pystyt kyllä. Vielä yksi nykäsy, come on. Hyvä. Hyvä. Kova veto. 10-17. Joo. Oi! Täällä vedetään aina kohta. Mä pysäytin silloin, kun toi osui toi käsi tonne. Eli köysi on kuvattu, toi pikkumatka on kuvattu, tangon päät ja kaikki levyt on kuvattu. Joo, ne päät vaan kuvattiin eri aikaa. Joo. Tarvitsee väliä. Sun ei pitänyt esittäytyä kameralle. Onko se? Mä oon esittäytynyt. Okei, Me ollaan molemmat esittäydytty. Tarkistetaan tuo lappu vielä. Joo. Siinä on se. Mitä me tarkistetaan? Ei me katsotaan Katsotaan vaan läpi, että... Mun mielestä meni hyvin. Häh? Eikö mennyt hyvin? Koko ajan niin sama tahti. Liike oli hyvä. Ei ollut mitään pitkiä huileja missään. Kyllä se olisi voinut mennä lujempaa, mutta kun... Ei tiedä. Oli niin, jos nyt tulla vikalle kertaa. Joo. Se aika tiukat ne viimeiset. Oh. Ei ole hyvä ratkaisu. Sammutetaan. Joo, thank you. Pidä, jos sä pidä. Bra. Bra jobbat. Det luktar till ganska bra. Jättebra.